No niin, meikäläinen tuli tästä tänne. Oho. Meikäläinen tuli tänne paloheinää ihmettelemään ja tästä matkan varrella tuli sellainen pieni tekninen probleema, että mun loppu lasinpesuneste. Autosta, niin laitetaan tästä nyt nämä jämät tonne. Ei tätä paljon oo, mutta jos nyt sen verran, että vähän saatais näkyvyyttä parannettua tästä. Eiköhän Appelin konepeltti auki tästä näin. Isketään sinne vähän lasinpesunestettä. Otetaan tosta puukku auki. Noin ja se pysyy siinä hienosti. Sitten siitä. Sitten ottaa tästäkin toi korkki. Me kaadellaan sitten tonne reikään. Siitä. Ei sitä paljon ollut. No ei se. Se on parempi kuin ei mitään. Sitten laitetaan tosta kansi kiinni. Korkki kiinni. Noin ja. Joo. Se on siinä. Ja multa vähän kyselty, että mitäs mun sijoitteluhommat menee tällä hetkellä, niin sijoitukset menee ihan ok. Ei mitään valittamista, mutta ei tässä mitään miljonäärejäkään tällä hetkellä olla. Jäin viime vuoden voitolle muutama kymmentä euroa. Ei tosiaan, niin ei mitään ihan hirveitä summia, mutta tää pientä. Mä myin kaikki mun lehtokroopit pois. Pääsin lehtokroopin plussalle. Ja sitten kun se pamahti plussalle, niin laitoin saman tien myyntiin. Ja se oli about samoihin aikoihin, kun Nokia teki se ison romahduksensa. Nyt lähti se suurin piirtein neljännes firman arvosta, kun ne lopetti osinkojen jakamisen tältä vuodelta. Ja ostin sitten koko lehtokroopi rahalla, mitä mä myin lehtoon, niin ostin Nokia koko paskalla. Ja se on kyllä noussut kivasti, kyllä se Nokia. Se on ollut. Se on ollut yksi viime vuoden parhaat treidaukset. Mä vaihoin lehtokroopin koko salkuarvon tai koko omistusarvon, niin Nokia on ollut ihan piru hyvä. Mitä muut? Mulla on Oriolaa pienellä arvolla, aika vakaata, ja sit mulla on tällä hetkellä, olisiko ollut suurin piirtein kolmannes, niin Tallinkki edelleen. Se on pysynyt vakaana. Osakkeenarvolle ei oikeastaan hirveästi tapahtunut siinä Tallinkissa yhtään mitään. Se on ollut hyvä ja vakaa ostos siinä mielessä. Nyt mä odottelen tässä vähän, että tulisi Q4 pikkuhiljaa Tallinkilta ja Nokialta ja Oriolalta. Niin mä voin katsoa, kun mun osakkeiden arvo toivottavasti nousee pystysuorassa ylöspäin niin kuin raketti. 6/5. Sellaista niille markkinoille. Nyt toivotaan, että Nokia saadaan tehtyä helvetilliset rahat, kun siihen ollaan nyt satsattukin ja aika näyttää. Tää ei nyt paljon rahaa. Mun rahat on pieniä rahoja niihin, mitkä ammatikseensa tekee ammatikseensa sijoittaa rahoja. Meikäläisen sijoitussummat on kyllä, no, rahaa sekin on. Vittu, mä kuolen. Fuck. Pitkä matka. Loppukunta. Se mä kävin siellä.
salillakin eilen, niin jalat on ihan vitsi jumissa vielä. Ja opas pitkät rappuset. Pakko laittaa paussi. Joo, ei näitä ihan huvikseen monta kertaa edestakas kyllä. Edestakas vetelee, että saa rappusia niin kuin aivan helvetisti. Mut sillä on kiva, että alaspäin pääsee paljon kovempaa kuin ylöspäin. Ei olla hengästyttä niin paljon ja kunto kestää tämän höppöttämisen tässä samalla. Ja maisemat on kyllä kiva tullut huipulta. Näkee aika sairaan pitkälle. Mut joo, elikkä sellaista kuuluu tällä hetkellä tolla rintamalla ja viime vuonna ei tosiaan niin ihan hirveitä voittoja eikä rahoja tehty, jotain pikkustavaa, mutta katsotaan jos tänä vuonna saatais niinku vähän enemmänkin liikettä tolle saralle, että tässä on nyt tosiaan niin vähän aiheeseen tutustuttu enemmän ja tutustuttu vähän aiheeseen ja lueskeltu eri juttuja ja liityin yhdelle foorumillekin, Inderesin foorumille, missä on kaiken näköisiä sijoittamiseen liittyviä neuvoja, vinkkejä, verotusjuttuja sitten tästä uudesta osakesäästötilistä tai mikä ikinä onkaan, niin siitä on vähän storeja ja juttuja kerrottuja. No, en mä edelleenkään paljon tiedä, viisaammilta kannattaa kysyä näistä asioista, mutta jotain pientä. Ja tää on niinku oppimishommaa koko ajan. Opitaan lisää ja tutustutaan asioihin ja viisastutaan. Kukaan ei oo seppä syntyessä, niin se vaan menee. Paitsi Nalle Björn Valmus, vai mikä ikinä onkaan. Se nyt on aikamoinen settiseppä. Hirveet kidutusta. Mut laitettiin juokseen. En jaksanut juosta. Mä laitan eilisen jalkapäivän piikki. Silleen voi tehdä. Jos mä oon käynyt eilen salilla, niin eilisen jalkapäivän piikkiin voi laittaa. Mut joo, elikkä siis monet on puhunut se, että pitää hajauttaa osakkeita ja se on ihan oikein vähän hajauttaa niitä. Mulla oli parhaimmillaan, oliks mulla 5 eri osaketta samaan aikaan. Mä lähdin tosiaan vähän karsimaan niitä. Myin paskat pois ja tosiaan se lehtokroppi, mihin mä olin satsannut aika paljonkin rahaa, niin se kun nousi plussan puolelle, niin siitä mä rapasin saman tien itselleni nollat. Ei hirveästi voittoa tullut lehtokroopista, mutta ei siinä loppupeleissä hirveästi turpaakaan. Mulla oli sitä lehtokrooppia, oli jo vaan ensimmäinen osake, mitä mä ostin mun salkkuun, koska mä ajattelin, että nyt on hyvä rakennuspuumi ja rakentamiseen menee hyvin. Ja mulla ei ollut kauan lehtokrooppia. Sitten sieltä tuli tulosvaroitus ja sitten sieltä tuli seuraava tulosvaroitus ja sitten se nousi. En tiedä miten se nousi, mutta nousi kuitenkin plussan puolelle ja saman tien myyntiin. Sitten koko rahalla Nokia, mitä mä lehtokroopista sain. Ja Nokia on ollut kyllä hyvä. Ja mä toivon, että se jakkaa nyt tätä nousuansa. Viime viikolla se nousi koko viikon käytännössä. Tällä viikolla on ollut vähän heikompaa. Mutta toi lasku nyt ei ole ollut lähellekään niin pahaa kuin mitä se nouseminen oli. Elikkä noksusta ollaan ihan positiivisin mielin plussalla vielä. Mitähän vielä? Tallinkin tosiaan se on se on varma osake. Tuntuu ainakin siltä, että se ei nouse, mutta ei se laskekaan. Ja jos jotain pikkumuutoksia tapahtuu, niin se korjaantuu kyllä todella nopeasti siellä. Se on hyvä osake. Oriolaa mulla ei ollut vielä kauan, 3 kuukautta suurin piirtein. Niin en osaa siitä oikeastaan sanoa juuta enkä jaata. Mut sellaista tonne meikäläisen osakehantiin tällä hetkellä ja millä mallilla mun sijoitukset menee, niin aika plus miinus 0 euroissa siis.
Huonomminkin olisi voinut mennä. Joku olisi voinut polttaa jo rahansa se lehdonkaan, kun olisi myynyt vähän liian aikaisin. Mut joo, opiskeluhan tää jatkuvaa sellaista.